Etelä-Karjalan käräjäoikeudessa on alkanut parikkalalaisen kettutarhayrittäjän ja valtion välisen riidan käsittely. Yrittäjä vaatii Ruokavirastolta yli 400 000 euron saatavia tarhakettujen viennin estämisestä Kiinaan. Valtio pitää yrittäjän vaatimuksia perusteettomina. Täällä Etelä-Karjalan käräjäoikeudessa on menossa oikeudenkäynti, jossa vastakkain ovat parikkalalainen kettutarhan yrittäjä ja Suomen valtio. Vuonna 2018 kettutarhayrittäjä Jouko Neuvosen yritys solmi kaupat 2600 elävän tarhaketun toimittamisesta Kiinaan. Yrittäjä oli jo 3 aikaisempana vuonna vienyt eläviä kettuja Kiinaan onnistuneesti. Mutta vuonna 2018 tarhakettujen vientiä valvonut Evira muutti ohjeistusta. Parvovirusohjeistuksen tiukentaminen johti siihen, että yrittäjä ei saanut vientilupaa Kiinaan ja kauppa peruuntui. Olennaisin seikka on se, ettei valtion viranomainen voi säätää tai antaa edes ohjeet, ei voi säätää lakia, antaa asetusta tai edes ohjetta taannehtivasti. Tässä tilanteessa tarkoitti sitä, että vuonna 2018 syntyneet ketut olisi pitänyt rokottaa vuonna 2017. Ja tällainen ohje tai määräys annettiin 2 kuukautta ennen kuin niiden kettujen piti lähteä. Suomen valtiota asiassa edustanut asianajaja on kesken oikeudenkäynnin varsin vaitonainen kommentoimaan asiaa. Vaatimukset on perusteettomia valtion esityksen mukaan. Voitko avata vähän? No ei nyt näin kesken oikeudenkäynnin, kun lähden kommentoimaan. Yrittäjä vaatii vahingonkorvauksena valtiolta yli 450 000 euroa. Itse on niin pahassa tilanteessa, minulla on tullut korvausvaatimus peruuntuneesta kaupasta yli 2 miljoonaa, joka pitäisi maksaa nyt sinne Kiinaan. Jouko Neuvosen yritystoiminta on nyt jäissä. Tähän loppuko seinää tämä yritystoiminta ja ei ole pystynyt velvoitteita hoitamaan ja konkurssin partaalla on yritys tällä hetkellä. Olen sairastunut henkisesti ja fyysisesti. Olen sairaslomalla toukokuun loppuun asti ainakin nyt.